Joo, hyvää iltapäivää, arvoisat valmentajat. Tosi iso kunnia ja ilo ensinnäkin nähdä tämmöinen joukko vahvan kompetenssin omaavia valmentajia yhdessä. Ja niin kuin tuossa äsken tuli ilmi, 17 kertaa kuortaneilla jo perinteiseksi muodostuneen voimaseminaarin muodossa. Suomalaisella urheilulla on kolme strategista tavoitetta, johon Kuortaneen urheiluopisto ja tämäkin voimaseminaari liittyy minun mielestä vahvasti. Kuortaneella tehdään joka päivä, niin kuin monessa muussakin paikassa Suomea, tehdään tasokasta ja merkittävää työtä niin, että meidän urheilijat menestys huomenna ja tulevina viikkoina ja tulevina kuukausina mahdollisimman hyvin. Joo, jatketaan. Eli kansainvälinen menestys, korkeatasoinen osaaminen ja arvostettu urheilu on nuo strategiset tavoitteet. Ja niin kuin sanoin, niin tämä seminaari liittyy vahvasti kaikkiin noihin tavoitteisiin mun mielestä. Nämä tavoitteet voidaan myöskin niin kuin nähdä, että ne on eri aikajanan niin kuin menestyksen tekijöitä. Ja haluan lyhyesti avata sitä. Eli niin kuin totesin jo, että joka päivä tehdään työtä täällä ja monessa muussa paikassa siihen, että urheilijat kehittyisivät tässä ja nyt ja lyhyellä perspektiivillä. Osaamisen kasvattaminen on iso seuraavan aikajanan strateginen tavoite. Mä uskon niin, että suomalainen urheilu on menestynyt pitkälle vahvan osaamisen seurauksena, jossa liikuntatieteellinen tiedekunta ja myöskin meidän valmennuskeskus tai erikoisesti valmennuskeskus on pelanneet isoa ja tärkeää roolia. Kuitenkin niin, että osaamisen kasvattaminen on myöskin muuttanut muotoaan koko ajan ja tiedetään, että maailma kulkee paljon nopeammin kuin se ennen aikaan kulki. Tarkoittaa sitä, että ennen aikaa ehkä tällainen koulutusosaaminen oli niin kuin korostetussa roolissa ja erilainen formaalikoulutus, nykyisin valmentajayhteisöt, päivittäiset keskustelut, se, että saa nähdä toisten harjoituksia, toisten lajien ajattelua, niin se on se tärkeä kehittymisen pinta. Eli valmentajalla valmentautumisympäristön kehittymisessä on joka päivä mahdollisuus oppia uutta. Tietenkin tällainen seminaari antaa sille kehittymiselle ensinnäkin vahvaa niin kuin pintaa, koska te opitte tuntemaan toinen toisianne täällä tiiviisti yhdessä, opitte vaihtamaan mielipiteitä vieläkin ehkä enemmän ja sitten nämä loistavat asia-alustukset. Kolmas asia on tämä arvostettu urheilu. Me tiedetään se, että ilman sitä, että suomalainen urheilu olisi vetovoimainen, että meillä olisi paljon valtakunnallisia paikallisia tukijoita, niin me ei saada urheilun olosuhteita, toimintaympäristöä kehitettyä sille tasolle, jota kansainvälinen vaatimus tarkoittaa. Ja mun mielestä sen taustalla, sen arvostuksen taustalla on myöskin niin kuin valmentajien ja lajien toimijoiden välinen yhteistoiminta. Ja niin kuin osaamisessakin, niin se, että te toimitte yhdessä, te kokoonnutte, te opitte tuntemaan toisianne, on yhteistyön, luottamuksen, keskenäisen arvostuksen taustalla. Ja mun ymmärryksen mukaan tämä vain ainoastaan voi huokua ympärillä olevaa yhteiskuntaa lisääntyvänä vetovoimaisuutena. Mitä haluan sanoa?
olemme näiden kolmen strategisen tavoitteen äärellä. Kukaan muu näitä asioita ei tee todeksi kuin kaikki me. Tämä on yhteinen tavoite. Jos me halutaan, että lähitulevaisuudessa menestytään, se on yhteinen tavoite. Jos me halutaan rakentaa seuraavan aikavälin menestyksen tekemistä, osaamista, se on yhteinen ja voi toteutua vain meidän toimesta, samaten kuin sitten vähän pitemmän aikavälin arvostus. Dear international guests, we, behalf of the Olympic Committee, I would like to welcome you to seminarin Kuortane. Would like to say that we highly respect that you have been taking your time and bringing yourself to participate our seminar in Kuortane. International cooperation is very important to be able to understand the subjects and the complex surface of coaching wide enough and to be able to develop on that part daily. You are warmly welcome. What I'm trying to tell here is that we are having three goals in Finnish sport, like general goals. Those are succeeding in a short perspective and to create some new competence to be able to coach our athletes even better and to be able to gain some more respect to Finnish sport, to be able to find optimal solutions and also resources for the sport. Tässä kohdassa vielä kiitos Kuortane urheiluopistolle siitä mahtavasta työstä, mitä kaiken kaikkiaan te olette tehneet ja myöskin ja erikoisesti tässä kohdassa niin kuin tämän seminaarin järjestämisestä. Kaikille teille, jotka olette ottaneet omaa aikaanne tulla tänne, niin ette ole tehneet huonoa valintaa. Nauttikaa seminaarista ja olkaa aktiivisia, sillä tavalla saa parhaan mahdollisen irti. Kiitoksia.